nostavat merkittävästi ruoan hintaa ympäri maailmaa, mutta myös meillä Suomessa. Ekonomisti Päivi Kujalan kanssa. Tervetuloa, hyvää huomenta. Kiitos. Ja Lappeenranta-Lahden teknillisestä yliopistosta täällä on apulaisprofessori Jenni Sipilä. Hyvää huomenta, tervetuloa. Kiitos. Miten tämä tulee, tämä hinnan nousu nyt erilaisissa elintarvikkeissa muuttamaan sitä kuluttajien ostokäyttäytymistä? Joo, no itse ehkä ennakoisin, kun katson tätä asiaa nimenomaan kestävän kuluttamisen näkökulmasta, että varsinkin sellaisilla kuluttajilla, joilla on ehkä ollut vähän niin kuin löysää siellä ruoankulutuksessa, eli on vähän huolettomasti ostettu liikaa ruokaa, ehkä heitetty aika paljon pois, eli tämmöistä ruokahävikki-ongelmaa, jos on päässyt syntymään, niin kuin nyt ainakin itse voin ihan tunnustaa. Erityisesti nyt ruoan hinnan nousuun vaikuttaa tällä hetkellä monien tuotantopanosten hintojen nousu, eli energian hinta on noussut. Erityisesti tuolla maataloudessa myöskin lannoitteiden hinta ja sitten sähköhinta ja polttoaineiden hinnan nousu. Moni kuluttaja siis arvostaa tällaisia tuotteita, jotka on myös ympäristöystävällisesti tuotettu. Ja vaikuttaako se nyt sitten jatkossa, että minkälaiseen keskiöön ne pääsevät tämän hinnan nousun myötä? No, tämä on mielestäni todella kiinnostava kysymys, jota itsekin pohdin, että on tutkimuksissa havaittu, että tietenkin jos vastuullinen ja niin kuin semmoinen tavallinen tuote, niin kun laitetaan rintarinnan ja on saman hintaisia, niin suurin osa toki valitsee sen vastuullisemman vaihtoehdon. Mutta sitten jos ruvetaan tekemään niin kuin vaihtokauppaa siinä, että se vastuullisempi vaihtoehto on vaikka hieman kalliimpi, niin toki monella on nyt niin kuin sitä maksuhalukkuutta ollut, mutta ei kaikilla. Ja se niin kuin tavallaan myös, että ei pelkästään se halukkuus, vaan kyvykkyys. Ja nyt jos ruoan hinta nousee, niin itse kyllä niin kuin, näkisin, arvioisin, että se kyvykkyys maksaa ekstraa tavallaan vastuullisuudesta, eli vaikka reilun kaupan tuotteista tai luomutuotteista tai vastaavista, niin sehän väkisinkin laskee. Ja tavallaan niin kuin joudutaan ehkä tekemään sitten vähän semmoista niin kuin vaihtokauppaa siinä, että niihin on varaa.